Tervehdys arvoisat katsojat, olemme tässä Rajasillan kahvilassa eli Pirkkalan ja Nokian rajalla ja tästä lähdemme kohti Tesomaa. Eli toisin sanoen tämä kahvila on auki 10-17 joka päivä paitsi maanantaina. Näkyy tuossa nyt olevan kyltti, eli tämä on auennut tästä Rajasalmen kahvila. Tässä on Rajasalmen silta ja tosiaan tulemme tästä Pirkkalasta niin Nokian puolelle. Vasemmalla on Pitkäniemen sairaala tämän sillan jälkeen. Tai sanotaanko seuraavan sillan jälkeen. Tässähän on tämmönen pieni saari tässä Nokian rajan kohdalla. Ja tässä oli semmonen, että tuolla oli joku vanha rakennus tuolla saaressa. Vai oliko se joku rakentanut sinne ja se asusteli tuolla. Niin jotain oli niin paljon häirinyt, että ne oli tehnyt valituksia ja se oli häädetty sieltä. Vaikkei se ilmeisesti aiheuttanut mitään vahinkoa, mutta hän yöpyi siellä. Eli Suomessa pitää asua jossain tai olla asunnot on. Mutta ei saa siis semmoista välimuotoa ei saa olla. Eli et ole varsinaisesti kirjoilla, mutta et saa yöpyä. Suomi on kyllä ihme maa. Vai onko se sitten semmoista ennakoivaa juttua, ettei tulekaan niitä ongelmia, kun ei päästä ketään sinne asustelemaan? En tiedä. Vaikea sanoa. Hyvän paikan tuossa joku oli keksinyt. Tietysti onhan täältä pitkä matka kauppoihin ja muihin, jos tarvii jotain, niin se on tietysti oma juttuunsa, mutta polkupyörälle niin ei kai se sitten mahdoton matka ole. Voitais muuten pyörähtää tuossa Pitkäniemen sairaalan kohdalla. Mä en oo siinäkään itse vähän aikaa taas pyörään. Katsotaan miltä siellä näyttää. Se ei ole ilmeisesti enää missään sairaalahoidossa. Badeline Arena on siellä. Kyllä siinä näkyy vielä sairaalan lukeva, mutta joku väitti, että se ei ole toiminnassa. En tiedä. Voidaan vähän vilkaista. En mä mitään ihmisiä halua kuitenkaan kuvata, että siitä ei ole kyse. Vaan tää itse rakennus vaan. Täällähän näkyy olevan ihan normaalia asutusta tossa ja Lielahti ja Tredu Pirkkala pääsee tästä. Joo, kyllä tää hiljaisen näköinen on kieltämättä. Ravintola näkyisi olevan ja tässä on tullut joskus polkupyörällä ajeltua. Tässä tää on tää mielisairaala. Tai siis tänään varmaan sairaala. Mikä tää nyt sitten on, en minä tiedä. Tossa on ainakin vedetty kaikki yli noi jutut, että en tiedä onko täällä mitään. Tuolla ainakin kappeli näkyy olevan. Perhetukikeskus ja palvelukeskus. Ja tuossa on varmaan keittiö. Ja hiljaista on, ei tää varmaan ole kyllä enää toiminnassa. Rakennettu 1896 ja 1899 3 vuoden aikana, mutta kyllä tää hiljainen on. Ei tää varmaan ole toiminut. Komeet rakennukset on kyllä kieltämättä. Joo, ei tää näy niinku, ei ristin sielua täällä alueella. Että kyllä tää varmaan on lopettanut toimintansa. Jotain palveluita tää varmaan on, tonne meni joku tuolla ovesta sisään, mutta ne on sit jotain eri palveluita, en tiedä. Tietää. Siinä on muuten aika uusi rakennus tehty. Mikä lie sitten? Ravintola. Ravintola oli uuden karren.
Joo, siinä oli tämä Pitkäniemen sairaala. Hiljaista oli kyllä. Joo. Posti tulee kuitenkin tänne, että kyllä se varmaan jotain toimintaa on. Voihan se olla, että posti on eksynytkin. Ei voi tietää. Kyllä tässä haisee toi niin sanotusti oja, jos tiedätte, kun on semmoinen seisonut vesi, niin tässä oli kyllä aika munhan piti tonne päin mennä. En mä tuon Paadeliin pitänyt mennä. Aikamoinen seisoneen veden haju tässä oli. Nokia, Tampere. Nythän me ollaan 3 kunnan alueella, kun lähdettiin Pirkkalasta ja hetken olimme Nokialla ja sitten menimme Tampereen puolelle. Noin. Mustamäki, tuolla on laskettelukeskus. Vedetään tosta yksi kiva tie tosta välissä, jos vaan luoja suo. Eli ennen Mustamäkeä niin vedetään tää tosta Kalkkuun, eli oikotie Kalkkuun. Tai en tiedä onko oikotie mikä tie nyt kuitenkin. Eli tästä huitasemme Kalkun keskustaan. Käydään sekin pitkästä aikaa ajamassa. Kuorma-autolla ei saa tästä ajaa. Tässä on tää Kalkun pieni urheilukenttä tässä vasemmalla. Niin se on todellakin pieni urheilukenttä. Enkä mä tiedä, onko se mitään hoitoa, sinne menee hiekkatie. Vai oliko se tässä? Tässä se oli jo aidattu alue. Tervetuloa Kalkun keskustaan. Ja varikko vasemmalla, se on sen puolustusvoimaan varikko, missä on niitä huutokauppoja aina välillä. Ja tässä on Kalkun keskusta. Siinä on barber, eli parturi on tullut siihen. Okei. Oikealle on K-Market. Siinä oli Kalkku. Tuosta suoraan kun olisi mennyt, niin olisi ollut Kalkun baari tai joku sellainen. Ja siinä ne Kalkun palvelut, meilläkin on parturi, kauppa ja sitten toi baari. Mutta hätäiseenhän tästä keskustaan pääsee, bussit kulkee. Ei bussit kulje, vaan nysset kulkee. Sori. Tampereellahan bussi on, tai siis linja-auto on nysse. Mennäänpä tosta sitten Kalkun vuoren kautta.
Tänään on ollut tämmöistä vähän ajelua mulla tää päivä. Kun näitä ajeluvideoita on paljon pyydetty, niin mä ajattelin, että mä saman tien otan vähän useamman tässä, niin onpa sitten taas ajeltu. Ja tossa tulee sitten taas muualta päin seuraavaksi. Tää oli nyt tämän päivän rypemä tää, ja seuraavaksi mä otan sitten vasta tästä Tampereelta, niin otan ton Itä-Tampereen puolen. Vaikka kyllä mä tänään olin jo keskustan liepeillä, joo. Tai olinkin keskustassa, no. Mut nää on näitä. Kalkuvuoren katu. Täälläkin on tullut joskus asuttua ammoisina aikoina. Eli tuossa kerrostalon alakerrassa oli jopa kioski silloin joskus. Ei ole kyllä enää. Oli vähän hankalassa paikkaa, mutta noin niinku, et sen yleensä huomaisi. Ja tuolla oikealla on joskus tullut asuttua. Jaha, tänne on vedetty uutta asfalttia. Uuden karheita, ei ole tiemerkintöjä edes tossa. Kyllä on kaunista tää kesä. Tesoman Nesteen bensan hinta tänään 2069. Hieman yleistä hintaa korkealla, mutta tossa on Tesoman grilli ja siitä kun menee tonne oikealle, niin pääsee tonne Expressille ja siellä on myöskin toi K-marketti tossa. Ja sit siinä on baari. Täällä baarista en ole varma, mutta ainakin silloin kun viimeksi on mennyt tuosta, niin siellä oli baari. Se on umpitie, sieltä ei pääse mihinkään, joten emme sinne nyt suunnistaa. Eli vasemmalla on tuo K-marketti, Subway, Besteri. Jos on Tokmanni, niin supermarketti ja kaikennäköistä muuta. Ja sitten tästä kun menemme oikealle, siinä on S-marketti ja mä menen tuon aseman kupeeseen. Tesoman asemalla. S-market Tesoma. Joo, ja täällä on tää juna-asema. Katsotaan mitä täällä tää pysäköinti maksaa. Siinä on 5-24 on pysäköinti, liittymäparkki. Sallittu vain junaa matkustajien liityntäpysäköinti 5-24. Eli kyllä tässä aika kauan saa stondaa niin sanotusti. Joo. Eli tämmöstä. Olemme Tesoman asemalla. Kiitos kun vaivaudut katsomaan.